Hyvät osakkeenomistajat, olen väliaikainen toimitusjohtaja Jaakko Silti. Tervetuloa myös puolestani tähän yhtiökokoukseen. On hienoa nähdä teitä täällä tänään. Kuten hallituksen puheenjohtaja edellisessään puheenvuorossaan mainitsi, 2023 oli Finnairille merkittävä vuosi. Se oli merkittävä siksi, että 3 vuoden tappioiden jälkeen pystyimme palauttamaan Finnairin kannattavuuden. Kiitos tästä saavutuksesta ja suorituksesta kuuluu koko Finnairin henkilöstölle, jotka ovat sitoutuneesti toteuttaneet strategiaamme, pitänyt huolta asiakkaista, lentojen turvallisuudesta, täsmällisestä operoinnista ja hyödyntäneet erinomaisesti vahvan markkinan tarjoavat mahdollisuudet. Seuraavaksi luomme katsauksen 2023 vuoden tulokseen. Onnistuimme erittäin hyvin hyödyntämään positiivisen markkinan ja liikevaihtomme kasvoi 26,8%. Vertailukelpoinen liiketuloksemme oli 184 miljoonaa euroa, joka oli Finnairin historian toisteksi paras. Finnairin historian toisteksi paras liiketulos. Muutos edelliseen vuoteen oli merkittävä. Vuonna 2022 tuloksemme oli lähes 164 miljoonaa euroa tappiolla. Muutos on siis ollut merkittävä. Koko vuoden 2023 tulos oli yhteensä 254,3 miljoonaa euroa, ja tämä tulos sisältää 145 miljoonan positiivisen laskennallisen verosaamisen kirjauksen. 2022 syksyllä asoitimme meille uuden strategisen tavoitteen. Vähintään 5% vertailukelpoisen liikevoittomarginaalin. Viime kesänä raportoimme, että saavutamme tämän tuloksen 12-18 kuukautta etuajassa. Tänään olen erittäin onnellinen kertoessani teille, että olemme saavuttaneet tämän tavoitteen. Lisäksi olemme tehneet positiivisen liiketuloksen 6 peräkkäisenä vuosineljänneksenä. Tämä osoittaa, että olemme vihdoinkin jättäneet kriisit taaksemme. Aha, slaidit ei viitu eteenpäin. Kiitos. Seuraavaksi tarkastelemme kassavirtaa. Pandemia ja Venäjän ilmatilan sulkeutuminen aiheuttivat Finnairille suuren velkataakan. Vuoden 2023 aikana pystyimme onneksemme vähentämään velkataakkaa 1,2 miljardilla eurolla. Osittain tämän vahvisti merkintäoikeusanti, jossa te, hyvät osakkeenomistajat, jo toista kertaa 3 vuoden sisältä osoititte luottamustanne meille. Haluan sydämellisesti kiittää teitä tästä luottamuksesta ja tuesta lämpimästi, koko Finnairin henkilöstön puolesta. Velkataakan pienentämisessä tärkeässä roolissa olivat myös vahva kassamme sekä vahva operatiivinen kassavirta, yhteensä 472 miljoonaa euroa. Ja lopputuloksena näiden tekijöiden yhteenvaikutuksesta maksoimme pääomalainamme takaisin valtiolle, maksoimme 200 miljoonan euron hybridilainamme pois, teimme työeläkelainaamme 120 miljoonan euron lisälyhennyksen jo sovitun 100 miljoonan euron lyhennyksen lisäksi. Lienee tarpeetonta kerrata, että nämä toimenpiteet tervehtyvät tasettamme merkittävästi. Seuraavaksi sukellamme strategiamme toteuttamiseen. Nettosuositteluindeksimme viime vuonna oli 35, joka on erittäin hyvä kansainvälinen taso. Uudistimme tuotetta viime vuoden aikana, jatkoimme kaukoliikennekoneiden matkustamo-uudistusta ja jo 23 koneessamme on uusittu matkustamo. Tämä panostus tuottaa hedelmää. Asiakastyytyväisyys näillä koneilla lennettävillä lennoilla on selkeästi korkeampi. Laajensimme myös lippuvalikoimaamme vuoden 2023 aikana. Toimme Euroopan markkinoille uuden Superlight-lippulyypin, joka on saavuttanut välittömästi asiakkaiden suosion.
Uudessa Superlight-lipputyypissä lipun hintaan sisältyy vain pieni reppu tai laptop-laukku, mutta asiakas voi halutessaan ostaa lisäpalveluina juuri niin paljon matkatavaraa kuin tarvitsee. Panostimme myös lisäpalveluihin. Asiakkaamme voivat räätälöidä, kuten edellä totesin, asiakkaat voivat itse räätälöidä matkaansa niin halutessaan. Lisäpalvelut ovat meille tärkeä tulonlähde, koska me pystymme tekemään ilman mittavia investointeja esimerkiksi konekapasiteettiin. Finnair Plus-kanta-asiakasjärjestelmämme uudistuu. Uusi aikakausi alkoi 9. maaliskuuta, jolloin ohjelmasta tuli ostosummaan perustuva ja siirryimme käyttämään Avios-kanta-asiakasvaluuttaa. Ohjelmaan tuli myös uusia etuja asiakkaille. Se palkitsee paremmin ostojen keskittämisestä Finnairiin. Samalla asiakkaiden mahdollisuudet käyttää palveluja ja ansaita kanta-asiakasvaluuttaa laajenivat. Olemme kehittäneet digitaalisia palveluitamme, joka on tuottanut tulosta. Verkkosivustomme ja mobiiliäpin kautta asiakkaat voivat itse palveluna tehdä muutoksia matkustuspäivämääriin, matkustusluokan korotuksia, muokata matkan kestoa tai ostaa muita lisäpalveluita. Itsepalveluaste on noussut 85%. Vuonna 2019 itsepalveluprosenttimme oli 30. Tämä on merkittävä muutos. Panostamme myös myyntikanaviimme. Vuonna 2019 kolmasosa myynnistä tapahtui niin sanottujen suorien kanavien kautta. Vuonna 2023 tämä määrä oli 2/3. Muutos ja kehitys on ollut siis merkittävä. Tässä varmasti lienee hyvä sanoa, että moderneiksi myyntikanaviksi laskemme omat kanavamme, eli nettisivun, mobiiliäpin, asiakaspalvelukeskuksen sekä niin sanotut uutta teknologiaa käyttävät kanavat. Finnair.com on Suomen suurin verkkokauppa. Vahva panostus suoriin myyntikanaviin mahdollistaa meille suoran yhteyden asiakkaaseen ja sitä kautta tehokkaamman myynnin, paremman palvelun sekä lisäpalvelun myynnin asiakaspolun eri vaiheissa. Jatkamme strategian toteuttamiseen liittyvällä ja operatiivisella laadukkuudella. Operatiivinen laadukkuus oli vuonna 2023 Finnairin toiminnan perusta ja tulee olemaan sitä myös tulevaisuudessa. Turvallinen, täsmällinen ja luotettava lentomatka on ydintuotteemme sekä asiakaspalvelun lupauksemme, josta emme luovu koskaan. Lentojen täsmällisyys on suurin yksittäinen asiakaspalvelutekijä asiakastyytyväisyydessä. Finnairin täsmällisyys on Euroopan ehdotonta huippua huolimatta talvisista säistämme. Jatkoyhteyksien luotettavuudessa olimme myös maailman kärkeä. Huolehdimme niistä 99,1% täsmällisyydellä vuonna 2023. Operatiivinen laadukkuus eli turvallinen, täsmällinen ja luotettava operointi ovat suorassa yhteydessä tuloksentekokykyymme. Olemme vuoden aikana vielä parantaneet esimerkiksi koneiden kääntöjen tehokkuutta, mikä tukee lentokoneidemme käyttöastetta, kasvua ja tuottavuutta. Turvallisuus on Finnairille aina tärkein prioriteetti, ja sitä se on myös tulevaisuudessa. Vahva turvallisuuskulttuurimme ei ole sattumaa. Se on järjestelmäisen 100-vuotisen työn tulosta, ja sitä vaalimme joka päivä, jokaisella lennolla, jokaisen finnairilaisen toimesta. Jatkamme strategiateemalla, ja seuraavaksi puhun laivastosta. Strategiamme yhtenä tavoitteena on ollut tasapainoinen kasvu optimoidulla laivastolla. Viime vuoden aikana lensimme 81% kapasiteetista verrattuna vuoteen 2019. Tämä piti sisällään koneiden ulosvuokraukset. Lensimme British Airwaysille Lontoosta Euroopan kohteisiin ja viime syksynä ensimmäinen Airbus 330-koneemme aloitti Qantasin verkostossa Australiassa. Tasapainoisessa verkostossamme on tällä hetkellä 100 kohdetta.
joista 15 on kaukolentokohteita. Matkustusmarkkina on sopeutunut Venäjän ilmatilan sulkeutumiseen ja pääsemme tulevana kesänä lentämään taas Japanin Nagojaan. Tämä nostaa Japanin reittiemme määrän 4, Yhdysvalloissa lennämme 5 kohteeseen. Yhdessä OneWorld-kumppaneittemme kanssa olemme saaneet Airbus 330 koneemme tehokkaaseen käyttöön. Tämä on ollut oleellisessa roolissa kannattavuuden parantamisessa. Airbus 330 koneiden toimintasade rajoittaa niiden käyttöä Venäjän ilmatilan ollessa suljettuna. Lennämme kuitenkin niillä itse Intiaan ja joihinkin Pohjois-Amerikan kohteisiimme. Tällä hetkellä 3 Airbus 330 konettamme lentää OneWorld-partnerimme Qatar Airwaysin kanssa yhteistyössä Helsingistä Kööpenhaminasta ja Tukholmasta Dohaan, ja näillä reiteillä Qatar ostaa meiltä tietyn määrän kiintiön sekä matkustajapaikkoja että rahtia. Lokakuussa 2023 ensimmäinen kone lähti lentämään Qantasin lentoja Australiaan. Toinen kone lähti tämän vuoden alkupuolella. Ulosvuokraus Qantasille on useamman vuoden hanke ja se tuottaa turvaa tulosta taloudellisesti meille useamman vuoden eteenpäin. Nopeammat ja standardoidut koneiden käännöt ja koneiden käyttöasteen tehostaminen tuovat meille mahdollisuuksia lisätä kapasiteettia ja tuottoa. Olemme arvioineet lisäävämme 10% kapasiteettiamme tänä vuonna, kun British Airwaysille ulosvuokratut koneet tulevat takaisin lentämään omia lentojamme. Tämän vuoden lopulla myös laivastoomme liittyy yksi uusi aikaisemmin tilaamamme Airbus 350 kone. Vastuullisuus. Strategiamme mukaisesti haluan olla maailman vastuullisempien lentoyhtiöiden joukossa. Suurin ympäristövaikutuksemme on lentojen hiilidioksidipäästöt, jotka viime vuonna olivat noin 3 miljoonaa tonnia. Tämä on 14% vähemmän kuin vuonna 2019. Päästöihimme vaikuttavat Aasian lentojen pidemmät lentoreitit, kun kierrämme suljetun Venäjän ilmatilan. Lentämisen päästöhaasteen ratkaiseminen on olennaisen tärkeää myös Finnairille. Tämä siksi, jotta lentämisen tuoma sosiaalinen ja taloudellinen hyvä voi jatkua. Olemme jättämässä tieteeseen perustuvat päästövähennystavoitteet Science Based Target Initiativein, STBIin, vahvistettavaksi tässä kuussa. SBTI auttaa Finnairia laskemaan ja tarkastelemaan, kuinka paljon ja kuinka nopeasti päästöjä on vähennettävä, jotta ne olisivat linjassa Pariisin ilmastosopimusten vähennysten kanssa. Uusiutuvalla polttoaineella tulee olemaan erittäin tärkeä rooli päästövähennysten saavuttamisessa. Työstämme strategiaa, jolla varmistamme riittävän uusiutuvan polttonesteen saannin seuraavan 10 vuoden aikana. Luonnollisesti myös sosiaalinen vastuu ja yhteiskuntavastuu ovat keskeinen osa Finnairin strategiaa. Tämä tarkoittaa työntekijöiden ja asiakkaiden hyvinvoinnista sekä terveydestä huolehtimista kaikissa olosuhteissa. Ihmisoikeuksien, tasa-arvon, syrjimättömyyden ja monimuotoisuuden edistämistä työpaikoilla ja arvoketjuissa, unohtamatta esteettömien palvelujen tarjoamista. Vuoden 2023 aikana edistimme näitä teemoja monin eri toimin. Tase. Kestävä tase. Hyvät osakkeenomistajat, olemme onnistuneet palauttamaan Finnairin kannattavuuden ja tärkeä osa kannattavuuden jatkuvaa ja kestävää ylläpitoa on luonnollisesti kestävä tase. Vuoden 2023 aikana Finnair otti uuden askeleen kestävän ja kustannustehokkaamman taseen rakentamisesta, kun toteutimme 570 miljoonan merkintäoikeusannin. Annin avulla tase ja taloudellinen asema vahvistui merkittävästi. Saaduilla varoilla maksoimme takaisin valtion myöntämän pääomalainan loppuosan sekä kyseisen lainan korot ja maksut. Maksoimme myös ylimääräisen 120 miljoonan euron maksuerän työeläkelainastamme
jo aikataulutetun 100 miljoonan euron maksuerän lisäksi. Nämä toimet pienensivät rahoituskustannuksiamme todella merkittävästi. Tämän lisäksi Finnair osti 6 sille aiemmin vuokrattua Airbus 321 lentokonetta yli 200 miljoonalla eurolla. Tämän kaupan positiivinen kokonaisvaikutus sekä tulokseemme ennen veroja että kassavirtaan on lähivuosien aikana yli 20 miljoonaa euroa vuodessa. Osakeannin myötä vahvistimme ja tervehdytimme tasettamme sekä pienensimme rahoituskustannuksianne. Tämä yhdessä jatkuvan kannattavuudesta huolehtimisen kanssa luo pohjaa myös tulevaisuuden investoinneille ja arvonluonnille. Jatkamme strategian ytimessä seuraavana teemana kustannustehokkuus. Jatkuva kustannustehokkuus on edellytys kannattavuuden ylläpitämiselle. Toimialamme on suhdanneherkkä ja syklinen, emmekä voi tuudittautua siihen, että nykyinen vahva kysyntäympäristö jatkuu. Olemme käyneet läpi mittavan kustannusohjelman, joka on tuottanut meille kannattavuuteen palauttamiseen tarvittavat säästöt. Samalla olemme koko ajan panostaneet myös tuottojen lisäämiseen, ja tätä työtä tulevaisuudessa tulemme jatkamaan jatkuvan parantamisen menetelmiä hyödyntäen. Olemme oppineet kuluiden vuosien ajalta paljon, ja näitä oppeja hyödynnämme jatkossakin. Olemme automatisoineet monia manuaalisia toimintoja ja parantaneet tuottavia uusilla toimintatavoilla. Tämä työ jatkuu. Hyödynnän siinä myös teknologiaa, muun muassa tekoälyä. Finnairin kulttuuri ja ihmiset. Finnairin henkilöstö on viimeisen 3 vuoden aikana osoittanut kykynsä sopeutua ja uudistua. Henkilöstömme vahva sitoutuminen ja osaaminen ovat meille voimavaroja, joihin haluamme erityisesti panostaa myös tulevaisuudessa. Uskon, että kuluneen 3 vuoden jälkeen olemme erilainen ja parempi yritys kuin aiemmin. Pystymme tekemään asioita, joita aiemmin pidimme vaikeina tai jopa mahdottomina. Olemme oppineet paljon. Tämä oppi tuottaa tulosta. Pääsimme 23 vuoden aikana jo rekrytoimaan uusia työntekijöitä liiketoiminnan tarpeeseen. Viimeisellä neljänneksellä rekrytoimme noin 150 uutta finnairilaista, lentäjiä, matkustamohenkilökuntaa, lentokentän asiakaspalveluhenkilökuntaa ja sovelluskehittäjiä, muutamia ammattikuntia mainitakseni. Henkilöstön kehittämisen ytimessä ovat hyvinvoivan työyhteisön rakentaminen, osaamisen kehittäminen, osallistava johtaminen ja hyvät järkevät työtavat. Näitä teemoja olemme käsitelleet yhdessä henkilöstön edustajien kanssa ja niistä rakentuu kehityssuunnitelmamme. Finnairissa on laaja joukko eri alojen ammattilaisia, joiden kehitystarpeet vaihtelevat. Avoin jatkuva dialogi henkilöstön edustajien kanssa ja hyvinvointia indikoivien mittareiden seuraaminen ovat keinoja, joilla tunnistamme eri ryhmien tarpeet. Haluan tässä kohtaa sydämellisesti kiittää koko henkilöstöämme ja heidän sitoutumista Finnairiin. Kiitos vielä kerran. Finnairin tulevaisuutta. Erityisesti haluan kiittää Finnairin henkilöstöä siitä, että he ovat rakentaneet Finnairin tulevaisuutta, huolehtineet turvallisuudesta, asiakkaista ja laadusta ja myös toisistaan, jokaisena päivänä ja jokaisella lennolla. Hyvät osakkeenomistajat, viime vuonna juhlimme Finnairin 100-vuotista historiaa. Juhlavuoden teema Bringing us together since 1923, kohtaamisen iloa vuodesta 1923, on teema, joka kuvaa hyvin työmme tarkoitusta myös tästä eteenpäin. Finnair on huolehtinut suomalaisen yhteyksistä maailmaan jo 100 vuotta. Me aiomme huolehtia, että teemme sitä myös tulevaisuudessa. Turvallisesti, kannattavasti, täsmällisesti sekä vastuullisesti. Huolehtimalla Finnairin kannattavuudesta huolehdimme myös arvonluonnista teille, hyvät osakkeenomistajat.
Ymmärrämme, että viimeiset 3 vuotta ovat olleet myös osakkeenomistajille vaativia ja olemme erittäin kiitollisia teiltä saamastanne tuesta ja luottamuksesta. Finnair keskittyy nyt siihen, että se pysyy terveenä ja tuottavana. Sitä kautta se pystyy tuottamaan myös arvoa teille, osakkeenomistajille. Kiitos.